itsestäs ja niistä, jotka kärsii. Anna aamu sille, joka eläkseen sen tarvii. Maaliskuun lopussa järjestetty kansainvälinen Earth Hour-tapahtuma sai valot sammumaan tunniksi ympäri maailman. Huolensa ilmastonmuutoksesta osoitti kaikkiaan 88 maata. Valot sammuivat myös Suomessa. Tempauksessa oli mukana yhteensä 104 suomalaista kuntaa ja kaupunkia. Suomen Earth Hour säästi sähköä yhden pikkukaupungin kulutuksen verran, eli noin 100 megawattituntia. Valoton tunti loi myös tunnelmaa. Siitä hyvänä esimerkkinä on Heinolan uimahalli, jossa uiskenneltiin kynttilän valossa. Laura Voutilainen oli yksi Earth Hour-tapahtuman keulakuvista. Hän kertoo seuraavassa omat energiansäästövinkkinsä. No, pienillä teoilla voi vaikuttaa ihan kaupassa käynnistä jokapäiväiseen sähkönkulutukseen, että ostaa ympäristöystävällisiä tuotteita kaupasta. Esimerkiksi pesupulverit, niitä alkaa olla aika hyviä. Fairtrade tai muita sertifikoituja ruokatuotteita. Se on ihan loputon se lista, miten voi vaikuttaa ympäristöystävällisesti. Ottaa ne keinot käyttöön tänään. It's easy if you try. No help below us. No, Laura meidät sai innostua tähän, että hitaita hämäläisiä kun ollaan, niin Laura joutui pari kertaa soittelemaan meille ja sit mä kekkasin, että no hei, että uimahallia voisi ollakin kiva paikka, missä voitaisiin Heinolan terveysliikuntakaupungin ideaa tuoda vähän esille ja käyttää omaa energiaa ja mahdollisimman vähän muuta energiaa ja siitä se idea sitten tuli. It isn't hard to do, and nothing to keep on top of, and no religion to. Lähtiin lehdessä mainos ja päätettiin päättää tää päivä tälleen kuuntelemalla Lauraa. Sitä ainakin pyritään tälleen energiasäästöllä, niin ei nyt turhia lamppuja poltella ja pyörillä kuljetaan sille. Tuohan täällä nyt ihan ihmisiä kiinnostunut selvästi ja varmaan pistää ajattelemaan. Yritän sillä tavalla, että sammuttaa turhia valoja ja enkä turhan päiten pidä hellaa enkä mitään muutakaan konetta päällä, jos ei ole pakko pitää. Eniten se, että kuluttaa vähempi, ei tuhlaa energiaa. I hope someday you will join us, and the world will leave us one. Tämä tapahtuma meni ihan odotusten mukaisesti, että me odotettiin 200 henkeä tänne ja suunnilleen sen verran oli, että meidän kaikki pukutilat oli täynnä ja altaalla oli tosi kiva tunnelma. Odotan innolla, että mitä kaikkea me keksitään vielä WWF:n kanssa, että tämä on semmoinen hyvä lähtölaukaus tämmöiselle ihan jatkuvalle yhteistyölle. And the world will leave us one. Hey, you might say that I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the